Morjesta vaan arvoisat katsojat ja terveisiä täältä kesäisestä Tampereesta sitten. Ja yllätys, yllätys, olen juuri tullut elokuvista jälleen kerran. Nimittäin täällä oli tää Cinemadromin kesänäytös, eli 11. heinäkuuta sitten oli sitten pari filmiä, mutta sitä ennen täällä esitettiin sitten toi uutuuselokuva Evil Dead Burn, ja sitähän meni sitten katsomaan sitten. Semmonen pieni historia mun Evil Dead katsomisesta, että mähän on nähnyt sitä edellistä Evil Deadia, että se Evil Dead Rise ollenkaan, koska olen kuullut, ettei se ole mikään älyttömän hyvä filmi sitten. Ja meni sitten vähän tätä katsomaan sitten sillain pelonsekaisin odotuksin. Oikeastaan odotuksia ei juuri ollut ollenkaan. Ja koska tää on ensi-ilta-elokuva, niin jos olet spoilaantuvaa sorttia, niin ei välttämättä kannata sitten pilata katsomiskokemusta katsomalla tätä videota. Mene ensin katsomaan tää elokuva, jos se sua kiinnostaa, ja sitten palaat tämän videon pariin. En mä nyt tarkkaan ottaen mitään juonipaljatuksia tee, mutta jotkut voivat spoilaantua pienistäkin asioista jo. Mutta tän on ohjannut semmonen äijä, mulla on lunttilappu tässä, kun Sebastian Vanecek. Ranskalainen äijä, joka on ohjannut muun muassa semmoisen kuin Infested, tai no oikeastaan se on se toinen pitkä, tai ensimmäinen pitkä elokuva, ja tämä oli siis hänen toinen pitkä elokuvansa, ja tän on tuottanut sitten Bruce Campbell ja Sam Raimi ja Robert Tappert, eli samoja tyyppejä, mikä oli siis sitä ensimmäistä sitten luonnollisesti tekemässä sitten joo, että luulisin, että tää on hyvissä käsissä. Tässä näyttelee naispääosaa tätä Alicea sitten semmonen muija kuin Shoheila Jacob, niin se on nähty siinä Kasparanoin Climaxissa ja sitten Dunessa ja tämmöisissä. Mutta muuten nämä näyttelijät kyllä oli mulle aika tuntemattomia ihan suoraan sanottuna kyllä. Tämä elokuva alkaa siitä, kun semmoinen ukko jää sitten, tai joutuu auto-onnettomuuteen ja palaa siinä sitten elävältä. Ja hautajaisissa sitten käy ilmi, että se on ollut naimisissa tämmöisen ranskalaisen daamin kanssa, jota sitten tämä Shoheila esittää. Ja sitten kun tämä perhe menee sitten, vetäytyy tänne kartanolle johonkin syrjäseudulle sitten, niin siellä sitten aletaan puimaan näitä perheen asioita. Ja tässä vaiheessa mä rupesin miettimään oikein, että onko tämä niinku Evil Deadia? Ei mun mielestä Evil Deadissä ehkä välttämättä tarvitse tämmöisiä asioita olla, mutta tämä on ehkä niinku tämmöinen elokuva, joka ottaa tosi vahvasti kantaa niinku tämmöiseen perheväkivaltaan ja avioliitossa tapahtuvaa väkivaltaa ja huonoihin perhesuhteisiin, mikä on se vähän kummallista, mutta okei, whatever, joo. No, siellähän sitten käy ilmi, että joo, kyllä se oli se hautuumaalla tapahtuva juttu, tai se krematorissa tapahtuva juttu, siis kun tämä autossa palannut mies, niin kyllä se palasi sitten demonina siinä sitten. Ja tässä on takana tämmönen demonien juoni tietystä syystä sitten tulla tänne perheen tykös sitten ja alkaa terrorisoimaan siitä, koska he tarvitsevat erään tietyn esineen siitä. No, siellä sitten perheessä on sitten se isä, äiti ja sitten on tämän palaneen miehen veli ja sen tyttöystävä ja sitten tämä morsmaikku siis, jota tämä Shoheila esittää sitten. Ja sitten alkaa niin kuin siinä perheillallisella jo tapahtuu kummia sitten, kun iskä vähän raivostuu ja alkaa heiluttaa veistä sinne ja koira saa siitä omansa ja näin poispäin. Ja siitä alkaa niin kuin periaatteessa niin kuin tämmönen ihan non-stop, tämmönen kauhuvuoristorata sitten, mikä ei oikeastaan hellitä ennen kuin tämä tunti 50 köhtää kesti, niin on saatu täyteen sitten kyllä. No, kuten sanottu, niin mulla ei ollut mitään odotuksia tähän elokuvaan kamalasti, että siis jos multa kysytään, niin mun mielestä nämä tämmöiset remakeit ja rehashit, niin tää on vähän niin kuin nähty ja alkaa pikkuhiljaa jo kyllästyttää tämmönen niin kuin tämmönen kauhufanien ja vanhojen partojen niin kuin tämmöisen nostalgia-janolla niin kuin rahastaminen kyllä. Joku just nää Alien, Romulus ja mikä saakelin Predator Badlands, niin ihan sikapaskoja ollut ja mitä kaikkea tässä nyt on tullutkin, että tää on aina niinku semmonen niinku, vähän niinku tämmönen varoituskyltti meikäläiset kyllä, mutta oliko tää nyt sitten parempi kuin mitä odotin nolla odotuksista, niin no jaa, mä en tiedä siis, kun mun mielestä niin keskeinen osa Evil Deadia on semmonen niin nokkeluus ja musta huumori ja Ashley, siis Bruce Campbell. En mä tarkoita sitä, että
pitäisi aina näytellä Bruce Campbell Ashleytä, mutta siis mä tarkoitan sitä, että niin kuin pitäisi olla joku tämmönen vahva pääosan hahmo, jota kidutetaan ja se kärsii ja tällä, ja se joutuu kokeen niin kuin läpi helvetin, ja sitten nokkeluudellaan sitten se alkaa niin kuin selvittämään tätä asiaa, ja ehkä siinä samassa heittää vähän vitsiäkin, ja yleensä niin kuin Evil Deadissä on se kuorutus on se, mikä on itse asiassa se suola, niin on tämä musta huumori ja tämmöinen absurdit asiat, mutta oliko tässä semmoista, niin no kyllä täytyy sanoa, että siis tää oli niinku, sinänsä niinku tosi absurdi filmi, siis tää on niinku ihan täynnä niinku tämmöistä kauhuvuoristorataa, siis tosi paljon tapahtuu kaikkea brutaalia ja härskiä, mutta niinku goreista. Siis ihmiset ottaa tosi paljon iskua siinä, demonit ottaa tosi paljon iskuja. Siinä lyödään korkkiruuvia silmää, puukkoo silmää ja lasinsirua silmää ja lähtee suolet pihalle ja mitä kaikkea siinä nyt tapahtuukin. Siis tää on niin oikeasti tämmönen kauhuelokuva tehosteiden kavalkaadi ja vois sanoa näin, että siinä mielessä tää on aika onnistunut, että tässä oli tosi paljon hyviä tehosteita ja mun silmään siis suurin osa näytti jopa ihan praktikaaleista, mistä niin kuin iso plussa, että mä en muista, että olisin nähnyt yhdessäkään kohtaa niin kuin siis semmoista niin kuin ilmiselvää CGI-verenroiskuttelua. Siitä ehdottomasti pisteet. Ja lisäksi pisteet siitä, että tää oli aika hyvin kuvattu ja teknisesti tosi pätevä. Että tässä oli mielenkiintoisia kamerakulmia ja kamera liikkuu ihan kiinnostavasti. Eli siinä on esimerkiksi yksi kohtaus, missä tää muija on niin kuin tällainen pää alaspäin, näin. Ja sitten se kamera kääntyy sen mukana niin, että se niin näkyy sen palava talo siellä taustalla. Tämmöisiähän nokkelia kamerakulmia kyllä oli siinä. Tosiaan niin sisällöltään niin tää on ihan niin täyttä höttöä ja siis tuntuu se, että tää on niin täytetty niin loputtoman määrällä melua peittääkseen sen, että tää on oikeasti ihan helvetin tyhjä elokuva. Tää juoni ei ole mitään, tää hahmot ei ole mitään, niin kuin, vaikka näyttelijät on sinänsä ihan ok, mutta kun mulla on vaan anteeksi semmonen ongelma, mä en niin kuin oikein tunne ketään, mä en tunne mitään ketään kohtaan ja tää on tosi outo. Okei, mä arvostan sitä, että jos halutaan kertoa niin kuin jotain perheväkivallasta tällä, mutta tää on ehkä vähän mun mielestä väärä paikka siihen kertoo kyllä. Ja siis niin kuin se, että niin kuin olisi edes tehty hyvin, mutta kun mä en vaan niin kuin saa tätä niin kuin mitään linkkiä näihin mihinkään. Ja sitten se ei auta yhtään, kun tää on täynnä niin kuin koko ajan tämmöistä kauhuvuoristorataa. Ihmisiä heitellään päin seiniä, tiedätkö? Jalastaminen läpi rautakankeen tällainen, silti se kävelee vielä. Niin kuin. Mä en niin kuin ala miettiä, että siis okei, siis onko nämä oikeita ihmisiä edes? Hei, don't get me wrong, totta kai Evil Deadissä tapahtuu. Evil Dead 1 ja varsinkin 2. Bruce Campbellin alkuperäiset filmit, missä se saa kauheasti iskua, niin niissä tapahtuu brutaaleja asioita, mutta jotenkin tää tuntuu, tässä on niinku toinen jalka on niinku realismissa ja toinen jalka on sitten niinku ihan täysin fantasiaa, niin se niinku tulee semmoinen fiilis, että niinku, mä en oikein saa niinku, kiinni, mikä tämän elokuvan linja on. Niinku. Onko tää niinku komedia, onko tää niinku vakava elokuva? Tää ilmeisesti yrittää olla hirveän vakava koko ajan, tosi totinen torvensoittaja, mutta en mä voi siltä niin välttyä voinut olla tätä katsellessa. Siis mä koko ajan mua nauratti. Ja mä en oikein usko, että tää on tehty hauskaksi. Se perheillallinen siinä, niin aika synkeitä meininkiä siinä. Se synkeys alkoi naurattaa siinä. Ja kaikki nämä hahmojen reaktiot tällä, että what the hell nyt tapahtuu. Isukki alkaa vähän riehuun autossa ja lävistää yhden hahmon, teekö, poskesta tulee läpi se semmonen auton istuimen päänojan se joku rautakanki siitä. Tämmöisiä siellä tapahtuu koko ajan, mua vaan nauratti. Oliko tää pelottava? No ei todellakaan ollut. Tässä oli muutama jumpscare, missä vähän nyt säpsähdin, mutta se johtuu siitä, että se oli helvetin kovalla äänellä pistetty siihen taas. Mutta ei tää kyllä ollut semmonen ärsyttävällä tavalla, että se olisi ihan täynnä koko ajan jumpscare. Mutta mitään tunnelmaa tässä ei kyllä mun mielestä ollut. Ei ollut tunnelmaa siinä mielessä, jos mietitään vaikka Evil Deadia, ensimmäistä ja Dead by Dawn jatko-osaa, niin siinä on tosi huolellisesti rakennettu nämä vuoristoradan nousukohdat, petaaminen, kun tapahtuu jotain, kun lähestytään sitä kliimaksia. Sitten kun se alkaa tapahtua, sitä alkaa tapahtua. Musta tuntuu, että tää on koko ajan sellaista alamäkeä, sellaista hirveätä alamäkeä. Tässä ei mitään ole aikaa pedata mitään. Mikä on vähän kummallista, koska siis tää on tosi pitkä elokuva. Melkein 2 tuntia.
tässä ei silti tunnu, että tässä niinku riittäisi aika niinku huolellisesti niinku rakentaa jotain jännitettä. Ei todellakaan. Tämä ei ollut jännitteen rakentamiselokuva. Tämä ranskis ohjaaja niin tuntuu luottavan vaan siihen, että täytetään tämä tosiaan niin kuin ihan täyteen vaan melua ja mölyä ja säpinää ja söpinää ja tällaista, niin sillä varmasti hyvä tulee kyllä. Joo. Siis joo, mun on ikävä vanhoja Evil Dead. Totta kai mä ymmärrän, tää elokuva ei ole mulle edes tehty. Tää on tehty teineille, parikymppisille kyllä. Ne mikä katselee niinku tämmöisiä nykyajan kauhuelokuvia, tää on heitä varten suunniteltu kyllä. Ei oikeastaan mua varten, että mä ehkä etsin jotain muita arvoja ja tehosteita ja siis niinku tunnelman luontia jostain muualta sitten, että mun täytyy sanoa, että vaikka tässä niinkin paljon kuin tässä tapahtuu, niin tää oli yllättävän siis pitkäveteinen. Mä katselin monta kertaa kelloa. Välillä mä naureskelin, että ei saata, jaha, taaskin tämmönen. Ja siis vaikka tässä tapahtuu kauheasti kaikkea, niin mikään ei ole mitenkään kauhean omaperäistä tai mitään niinku yllättävää, tiiäks, että esimerkiksi jos mietitään vaikka Evil Dead 2, sitä kun se käsi lähtee elää ja sit kun se ampuu sitä seinää ja sieltä tulee niinku veren, niinku paineella tulee, paloletkulla tulee verta, niin tässä ei tapahdu mitään semmoista niinku abstraktia, absurdia. Kaikki nämä tapahtumat, mitä tässä tapahtuu, on näiden demonien tekemää ja niillä on selvät fyysiset rajoitteet siinä, mitä ne tekee. Ja no, sitten tässä on tää tämmönen esine, mitä siinä halutaan, niin minusta vähän tuntuu, että tää kyllä pisti ihan ilman tätä esinettäkin sitten ihan kunnolla lihoiksi näitä demoneita sitten. Ihan perinteisin keinoin sitten käytettiin sitä semmoista puskaleikkuria ja sitten jopa niinku tämmöistä kunnon oikein kallioporakonetta sitten, että varmasti tuntuu kunnolla munaskuissa siinä sitten. Että. Joo. Summa summarum, suosittelenko mä tätä elokuvaa? No en mä tiedä. Siis, kyllä tää nyt ehkä menettelee sillain keskiketterinä kesäviihteenä sitten, että jos sä menet elokuviin kattoo jotain, niin kai siellä varmaan huonompaakin on. Jos sä odotat tosiaan niin paljon kauhutehosteita ja paljon kauhukohtauksia, niin kyllä tästä varmasti saa senkin edestä. Mutta jos sä oikeasti odotat jotain niin tunnelmasta jännittävää ja niin jotain puistatuksia herättävää elokuvaa, niin ei se kyllä ainakaan mun mielestä tämä elokuva ole kyllä. Yksi aidosti iljettävä kohtaus tässä oli kyllä, ja se ei liittynyt mitenkään Koreen, vaan se liittyi siihen, että se yksi demoneista otti sen mummelin tekohampaat ja sitten imeskeli niitä omassa suussaan. Mä oon hyi saa, that's nasty. Oli sen toinenkin, missä yhdeltä oli hakattu pää ihan tohjoksi, niin kuin varmaan 20 kertaa jollain hyllynpalasella hakattiin pää, niitä repes oikein kunnolla. Sitten se naamaa hierottiin siihen suolimeen, tai siihen aivomössöön. Just tän tuulista siinä on. Ja tää oli K16, mikä vähän yllätti, että ei ollut mikään K18-filmi, mutta toisaalta mä vähän luulen, että siis ne on varmaan, jos se tarkastaja, joka tälle on ikärän antanut, niin on varmaan ajatellut, että okei, tää on niin liian tämmönen fantastinen elokuva, että ei kukaan tämmöistä tosissaan voi ottaa. Ja olen ihan täsmälleen täysin samaa mieltä tämmöisen tulkinnan kanssa sitten kyllä tästä elokuvasta. Mä annan tälle elokuvalle, mun on oikein vaikea antaa tälle tähtiä. Mä oikeesti mietin. Mä ajattelin, että 3 tähteä, sillä on ihan vaan kauhuteosteiden ansiosta ja kauhuvuoristojen ansiosta. Näin mä ajattelin siinä puolessa välissä suurin piirtein. Mutta sitten tää alkoi oikeesti vähän tympiä, että kyllä se pisteet laski siinä, että sanotaan, että ihan hyvä 2,5 tähteä saa riittää kyllä tälle, että varmaan joku voi tykätä, siis jos mä nyt kuvailin sen, tää mitä mä kuvailin, niin jos se tuntui siltä, että se kiinnostaa sua, niin sitten sä saat varmaan saada enemmänkin siitä irti, mutta kyllä tää mut aika kylmäksi kyllä jätti, että vähän pilkettä silmäkulmaan näihin nykyaikaisiin kauhuelokuviin. Sitä mä haluaisin ja kaipaisin näiltä, että se on aina tämmöistä otsarypyssä tehtyä rankkaa kauhua, muka rankkaa, hirveä rankistelu tällä, mutta tää vaan onnistuu olemaan mun mielestä vaan tässä yrmy otsaisuudessa on tosi koominen vaan se on parasta
mä osaan sanoa. Ja minkä vitun takia tää elokuva, tää on ihan niinku, tää on värikäseltetty silleen, että tää on niinku tosi harmaa. Tää on tosi bleak koko ajan. Joka paikassa on niinku hämärää ja harmaata. Niinku, tosi ruman näköinen elokuva siinä mielessä. Värimäärittelyltä on tosi tää niinku oikein niinku se viimeinen kuva sitten, mikä siinä on, niin se siinä värit niinku palaa siihen. Okei. Mä en nyt ala spoilaamaan, mutta mua oikein niinku vitutti ja ärsytti se, niinku se viimeinen repliikki siinä, mitä siinä sanottiin, että niinku voiko enää enempää alleviivata allegoriaa, että mikä tässä on niin. Mä olin sillä että that's it. Ja en katsonut lopputekstejä loppuun. Siellä on kuulemma joku easter egg siellä lopussa. Minä lähdin kyllä penkiltä ulos heti sieltä pois salista kuin raketti, kun elokuvan lopputekstit alkoivat. Yeah. Mutta semmonen. Kerrohan sinä, kävitkö katsomassa ja mitä sinä olit mieltä. Kiitos, että katsoit ja tilaa kanava ja paina tykkää ja all that jazz. Katsotaan taas seuraavalla videolla sitten uusia juttuja. Se on morjens!